Ja Bridgestonen Jouni Kalpio, teillä on täällä Maxpo messuosastolla tällainen jättikokoinen rengas. Kerrotko vähän, mistä täällä on kyse? Rengaskoko ensinnäkin on 55,5/80 R57. Pintamalli on VSTL, 2-tähtinen pyöräkuormaajarengas. Käyttökohde on 209 tonninen pyöräkuormaaja ja kohde tulee olemaan First Quantum Mineralsin Kevitsa-kaivos Sodankylän yläpuolella. No. Kuinka tämä näin iso rengas on saatu tänne messuille kuljetettua? No ensinnäkin rengas on, niin kuin mainitsit, se on aika massiivinen. Renkaan halkaisija on 3740 milliä, koskileveyttä on yli 1400 milliä, paino on 6006 kiloa. Eli kyllä kyseessä on aina erikoiskuljetus. Meillä se oli lavettikuljetus ja vielä erikoiskuljetus etuautoineen. Ja se kuinka tämä messuosastolle saatiin, niin tuollainen mobiilinostimella se nostettiin paikalle. Selvä. No, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.